Van myös. Välillä ihan syks oli. Okei. Okay. A sait. Mitä vittu? Mikä oli A:lla? Auto varmaan. Mä oon yhdellä HP. C-täl. Mitä vittu jos tapahtuu? Two guys are dinked the name in. Are you fucking- Oh my god, this dude. LOL! Vittu mikä mulkku! Ei mulla muuta. Where? Bros. Alright, deagle competition. Okay. Let's go. Bang. Alright, that's far. One door. You lost, bro. Quick palace, he has an op. One push palace still. Still palace. Oh! Nice shot. Undefeated. Cheers, mate! That sounded delightful to watch. Little. I think he's on top of fork. Yeah, one half. Yeah. No, he's not. He's back of sight. Yeah, we A stay clear. Go A. Bye. Oh, I'm fucked. One of them is double sliced. Shit! Alright. I've done this before. Never fucking mind! Well, not today. Obviously. Mä pelaan hisi, jos mä... Ei, siis CS, jos mä kerkeen nyt pelaa. Mitä fe... Come on! My money! Mä haluun tehdä rahaa! The fuck? I'm bot, sorry. I'm mid. Speaker go. Sinä pari ainakin mennä. Pistolla. Mä molluun sen. Voitte juosta. Mä sarttu. Mitä vittua nyt? En... No, aina kaikki mennä. Okei. Okay. Mollu tulee sit myös. Vittu! Hei! Ihan... No. Boosti sarot. En mä... Meni mitä päästä. Vittua! Älä puske sinä alla. Vedäkis sä se, että tässä on. What? Okei. Okay. Yksi jää. Nos. Mennään B. No minkä minun B? Toinen jää. Okei, okay, mennään A. Sä varmaan vedät mua P! 8-8, eli 12 HP 1 fit. Up and mid. Pick mid with you. One is... Oh, what? Don't pick my head, man. One is low HP in this spawn. Have a fucking big ass pipe. Smoking, long. Nice one. Just fall back and hold the side. Don't give him a 3v3. Sorry, what? I'm gonna be cloner. I'm sorry. Okay, then. Onko tuo kaverin bonusjuttu kusetusta vai? Se ei ole... Ei ole kusetusta. Mä voin näyttää sulle, että se ei ole kusetusta. Tässä on kaikki kaverit. Ja te kaikki tietenkin olette minun kavereitani.
Niin, tässä on kaikki kaverit, jotka mä olen kutsunut tänne. Mulla on 8400 kaveria. Eli haista vittu sinä, joka seuraavalla kerralla tuut sanoa, että mä olisin yksinäinen. Mulla on, kato siellä vittu lukuja siitä, että mulla on kavereita. Mä lähtin oikein alt vittu entry, niin yksikään ei juossu yli sit siihen vittu portaille. Nyt siellä oli kaksi. Yes. Mutta tota noin, mä nyt haen, katsotaan jos ne juoksee siihen, mä saan sit ehkä yhden. Ja sit Fireboxilla yksi. Okei. Ja siinä Fireboxilla vittu... Totta kai se näytti tuli vasta! The condition doesn't affect. I got a knife! What? What the fuck? Whoa! Did you just get a knife? What? Which one? Black laminate bayonet. Wow. Oh, that's a good knife. Yeah. That's a good knife. First knife of 2017. Nice.